Tällä kertaa tutustumme perkulaattorikeitin Regina 40 toimintaan ja annamme käyttövinkkejä. Keittimen sisältä löytyy kahvinsuodatin astia ja nousuputki. Nousuputki asettuu keittimen pohjalla olevan keittokupin päälle. Havainnollistamme toimintaa häivyttämällä peltikuoret pois. Nousuputken alapään laipassa olevista aukoista vesi pääsee keittokuppiin, jossa lämmetessään se ei pääse samaa reittiä takaisin, vaan pakottautuu nousuputkea myöten suodatin astian päälle. Kannessa oleva ohjain levittää veden tasaisesti kahvijauheeseen. Kuvassa on uusi sekä vaurioitunut nousuputki. Nousuputken silikoonitiiviste toimii venttiilin tavoin ja sen tulee olla ehjä. Se ei saa olla kovettunut, käpristynyt tai rispaantunut. Nousuputkea on käsiteltävä varoen ja se vaurioituu helposti. Nousuputken lautasen suoruus on helppo todeta pyörittämällä sitä pöytäpintaa vasten. Tässä näemme viallisen nousuputken, joka on syytä vaihtaa uuteen. Tästä nousuputkesta on hävinnyt silikoonitiiviste, jolloin se ei toimi lainkaan. Tarvittaessa nousuputken silikoonitiivisteen saa varaosana, että se on helppo itsekin asettaa paikalleen. Se menee kevyesti putken alapäässä olevan prikan taakse. Keittimen etuosassa on mittalasi, josta näet jäljellä olevan kahvin määrän. Mittalasi saattaa tummentua useampien käyttökertojen jälkeen ja se on syytä puhdistaa. Mittalasi irroitetaan kääntämällä sen yläpäässä oleva tulppa irti ja mittalasi voidaan nostaa pois paikoiltaan. Puhdistuksen jälkeen laske mittalasi varovasti paikalleen ja tarkista, että mittalasin ala- sekä yläosassa olevat silikoonitiivisteet tulevat paikoilleen. Käännä tulppa kiinni ja tarkista, että mitta-asteikko jää näkyviin. Täytä keitin vedellä vähintään puoleen väliin, mutta enintään maksimimäärä merkkiin asti, jota ei saa ylittää. Aseta nousuputki ja suodatinsiivillä paikalleen. Mikäli keittimessä käytetään suodatinjauhatuskahvia, on asetettava suodatinpaperi paikoilleen. Käytettäessä pannukarkeuskahvia suodatinpaperia ei tarvitse. Keitämme pannukarkeuskahvia ilman suodatinpaperia. Annostele kahvijauhe suodatinastiaan noin 8-10 grammaa per kupillinen, eli täyteen määrään 350-400 grammaa kahvijauhetta. Pidä keittämisen aikana kansi suljettuna, sillä keittimestä tuleva höyry ja kuuma vesi saattavat aiheuttaa palovammoja. Sulje kansi, kytke virta päälle. Älä koskaan kytke virtaa päälle, ellei keittimessä ole vettä, se saattaa vaurioittaa nousuputken tiivistettä. Kun virta on kytketty, oranssivalo syttyy, kahvin valmistuttua syttyy vihreä valo. Täyden määrän valmistuminen kestää noin 45 minuuttia. On hyvä seurata kahvin määrää ja kytkeä virta pois, kun kahvia on enää muutama kupillinen jäljellä. Keittimen tyhjänä käyttäminen saattaa vaurioittaa keittovastusta sekä nousuputken silikoonitiivistettä. Mikäli keitintä on käytetty tyhjillään, saattaa vastuksen ylikuumenemissuoja laueta. Se voidaan kuitata pohjassa olevasta reset-nappulasta. Tämä on keittimen pohjalla oleva keittokuppi ja keittovastukset. Keittokuppiin ajan kanssa kerääntyy kalkkia, joten keitin on syytä puhdistaa kalkinpoistoaineella
tai myös mukana seuraavalla työkalulla. Kun kahvi on valmis, nauti 40 kupillista hyvää kahvia.